Matti matkustaa junalla Lappiin. Tämä on tähän mennessä suurin seikkailumme. Tässä erikoisjaksossa matkustamme Matin kanssa Helsingistä kauas pohjoiseen Rovaniemelle. Tämä video on täydellinen opas matkustamiseen. Opit ostamaan junalipun, löytämään oikean junan, asioimaan ravintolavaunussa ja kysymään neuvoa. Pakkaa laukkusi nyt, lähdetään Lappiin. Valmistelut ja lipun osto. Matti aikoo matkustaa Lappiin. Hän haluaa nähdä lunta, revontulia ja tavata joulupukin. Matti istuu kotona tietokoneen ääressä. Hän menee VR:n verkkosivuille. Hän valitsee matkan. Helsinki-Rovaniemi. Matka on pitkä. Se kestää yli 10 tuntia. Haluanko istumapaikan vai makuupaikan? Matti miettii. Hän päättää varata makuuhytin, koska hän haluaa nukkua yöjunassa. Matti maksaa lipun verkkopankissa. Lippu saapuu hänen sähköpostiinsa. Sitten Matti alkaa pakata. Hän etsii ison matkalaukun. Hän pakkaa mukaan lämpimiä vaatteita, villapaidan, pitkät kalsarit, pipon ja hanskat. Ensimmäisen luvun tärkeimmät sanat. Juna, istumapaikka, varata, maksaa, pakata, pipo, Lappi. Kuunnellaan tarina nyt puhekielellä. Matti aikoo matkustaa Lappiin. Se haluaa nähdä lunta ja tavata joulupuki. Matti istuu himas koneen. Se menee VR:n sivuille. Se valitsee matkan Helsinki-Rovaniemi. Matka on pitkä. Se kestää yli 10 tuntia. Haluaisi me istumapaikan vai makuupaikan? Matti miettii. Se päättää varata makuuhyti, koska se haluaa nukkua yöjunassa. Matti maksaa lipun verkkopankissa. Sitten se alkaa pakkaa. Se etsii ison matkalaukun. Se pakkaa mukaan lämpimiä vaatteita. Villapaidan, pitkät kalsarit, pipoi ja hanskat. Luku 2. Rautatieasemalla. Matti matkustaa metrolla Rautatien torille. Asemalla on paljon ihmisiä ja kova meteli. Matti katsoo isoa aikataulunäyttöä. Hän etsii junaa numero 265 Rovaniemelle. Mutta hän ei löydä junaa listalta. Matti alkaa hermostua. Hän näkee vartijan ja päättää kysyä apua. Anteeksi, voisitteko auttaa minua? Vartija sanoo. Toki. Mikä hätänä? En löydä junaani. Menen Rovaniemelle. Katsotaanpa, vartija sanoo. Juna Rovaniemelle lähtee raiteelta 8. Kiitos. Missä raide 8 on? Se on tuolla ulkona, oikealla puolella. Kiitos paljon avusta, Matti sanoo. Luvun 2 sanasto. Rautatieasema. Aikataulu. Raide. Vartija. Anteeksi. Kuunnellaan luku 2 nyt puhekielellä. Matti menee Metro Stacelle. Siellä on paljon jengiä ja kova meteli. Matti katsoo iso taulu. Se etsii junaa 265 Rovaniemelle. Se ei löydä junaa listalta. Se alkaa hermostua. Mut sit se näkee vartijaa ja päättää kysyä apua. Sori, voisit sä auttaa mua? Joo, mikä hätän? Mä en löydä mun junaa, mä oon menossa Rovaniemelle. Katsotaas, juna Rovaniemelle lähtee raiteelta 8. Kiitti. Hei, missä se raide 8 on? Se on tuolla ulkon, oikealla. Kiitti paljon avusta, Matti sanoo. Luku 3. Junassa. Matti juoksee raiteelle 8. Juna on valtavan pitkä.
Se on 2-kerroksinen ja vihreä. Matin lippu on vaunuun numero 24. Hän kävelee laituria. Vaunu 10, vaunu 12, vaunu 24 on todella kaukana, Matti puuskuttaa. Lopulta hän löytää oikean vaunun ja nousee junaan. Hän etsii makuuhyttinsä. Mutta hytissä on joku. Sängyllä istuu vieras mies. Matti on hämmentynyt. Anteeksi, mutta luulen, että tämä on minun makuuhyttini. Mitä? Ei voi olla. Minulla on lippu tähän hyttiin. Katsotaan lippuja. Minulla on vaunu 24, hytti 10. Mies katsoo lippuaan ja nauraa. Voi ei, anteeksi. Minulla on vaunu 25. Olen väärässä vaunussa. Ei se mitään, sellaista sattuu, Matti sanoo. Luvun 3 tärkeimmät sanat. Vaunu. Anteeksi. Vihreä. 24. Kuunnellaan luku 3 nyt puhekielellä. Matti juoksee raiteelle 8. Juna on valtava pitkä. Se on 2-kerroksinen ja vihreä juna. Matin lippu on vaunuun 24. Matti kävelee laituria pitkin. Vaunu 10, vaunu 12. Vaunu 24 on sikakaukan, Matti puuskuttaa. Loput se löytää oikein vaunun ja nousee junaan. Se etsii sen makuuhyttiin. Mut hytis on joku. Sängyllä istuu joku vieras äijä. Matti on ihan pihaa. Sori, mut luulen, että tää on mun hytti. Täh? Ei voi olla. Mulla on lippu tähän hyttiin. No, katsotaan lippui. Mulla on vaunu 24, hytti 10. Ai voi sori. Mulla on vaunu 25. Mä oon väärässä vaunus. No, ei se mitään. Sellaista sattuu, Matti sanoo. Luku 4. Ravintolavaunu. Juna on matkannut jo 3 tuntia. Matilla on nälkä. Hän päättää mennä ravintolavaunuun. Juna heiluu vähän, joten käveleminen on vaikeaa. Ravintolavaunussa tuoksuu kahvi ja ruoka. Matti menee tiskille. Hän katsoo ruokalistaa. Lihapullat ja muusi. 14 euroa. Aika kallista, Matti miettii. Mutta hänellä on kova nälkä. Hei, mitä saisi olla? Ottaisin lihapullat ja perunamuusin, kiitos, Matti sanoo. Tuleeko muuta? Haluatko jotain juotavaa? Paljonko olut maksaa? Matti kysyy. Pieni tölkki olutta on 8 euroa, myyjä vastaa. Matti haukkoo henkeään. Oho, se on kallista. Otan vain vettä. Selvä, se tekee yhteensä 14 euroa. Matti maksaa kortilla ja etsii vapaan pöydän ravintolavaunusta. Luvun 4 sanasto. Ravintolavaunu. Heilua. Ruokalista. Tiski. Lihapulla. Kallis. Olut. Kuunnellaan luku 4 nyt puhekielellä. Juna on kulkenut jo 3 tuntia. Matti on nälkäinen. Se päättää mennä ravintolavaunuun. Juna heiluu vähän ja siksi käveleminen on vaikeet. Ravintolavaunusta tuoksuu kahvi ja safka. Matti menee tiskille. Se katsoo listaa. Lihapullat ja muusi 14 EG. Aika kallista, Matti miettii. Mut Matilla on kova nälkä. Myyjä sanoo, moi, mitä sais olla? Mä ottaisin lihapullat ja muusin, kiitos, Matti sanoo. Tuleeks muuta? Haluatko jotain juotavaa? Paljon bisse maksaa? Pieni tölkki on 8 euroa, myyjä vastaa. Oho, se on aika kallista. Mä otan vaan vettä, kiitos, Matti sanoo.
Okei, se tekee yhteensä 14 euroa. Luku 5. Perillä Rovaniemellä. On aamu. Juna saapuu Rovaniemelle. Matti herää hytissään. Hän on nukkunut hyvin. Hän katsoo ikkunasta ulos. Maassa on paljon valkoista lunta. Wow, olen Lapissa, Matti hymyilee. Hän pukee päälleen takin, pipon ja hanskat. Juna pysähtyy Rovaniemen rautatieasemalle. Matti ottaa laukkunsa ja kävelee ulos junasta. Ilma on todella kylmä. Pakkasta on 20 astetta. Rautatieasemalla on paljon turisteja. Matti haluaa mennä joulupukin pajakylään. Hän näkee bussipysäkin. Hän kysyy bussikuskilta neuvoa. Huomenta, Matti sanoo. Meneekö tämä bussi joulupukin pajakylään? Kyllä menee, kuski vastaa. Tämä on bussi numero 8. Loistavaa. Voinko ostaa lipun sinulta? Voit ostaa, se maksaa 4 euroa. Matti maksaa matkan ja istuu bussiin. Pian hän näkee ikkunasta poroja. Matti on onnellinen. Hänen Lapin lomansa on alkanut. Luvun sanasto. Lumi. Pakkanen. Turisti. Joulupukki. Bussi. Poro. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. On aamu. Juna tulee Rovaniemelle. Matti herää hytis. Se on nukkunut hyvin. Se katsoo ikkunasta ulos. Maassa on paljon valkoista lunta. Wow! Mä oon Lapis, Matti hymyilee. Se pukee päälle takin, pipo ja hanskat. Juna pysähtyy asemalle. Matti nappaa sen laukun ja kävelee ulos. Ilma on tosi kylmä. Pakkasta on 20 astetta. Asemalla on paljon turisteja. Matti haluaa mennä joulupukin kylään. Se näkee dösäpysäkin ja kysyy kuskilta neuvoa. Huomenta, Matti sanoo. Meneekö tää dösä joulupukin luo? Joo, menee. Tää on bussi numero 8, kuski vastaa. Loistavaa. Voinko mä ostaa lipun sulta? Joo, voit ostaa. Se maksaa 4 euroa. Matti maksaa matkaa ja istuu dösää. Kohta se näkee ikkunasta poroja. Matti on onnellinen. Sen Lapin loma on alkanut.